Tässä videossa opetellaan Fronterin palautuskansion luominen ja käyttäminen. Käyttäminen vaatii vasemmalle palstalle työkalun. Jos sitä ei ole, sen voi lisätä huone valikosta. Täältä otamme muokkaa työkaluja, lisää työkaluja ja sitten haemme täältä palautuskansio, siihen ruksi ja tallenna. Nyt meillä on täällä vasemmalla palstalla palautuskansio. Tämän näkymän voi sitten poistaa täältä, vaikkapa menemällä tänne etusivulle takaisin. Kun opettaja avaa uuden palautuskansion, hän tekee sen seuraavasti. Täältä oikealta ylhäältä valitaan uusi kansio. Annetaan kansiolle otsikko, esimerkiksi kirjoitelmat. Voi muokata aukioloaikaa, ketkä oppilaista tai huoneessa olevista pääsee siihen ja kaikkea muuta, mutta perusasetuksena riittää nämä. Laitamme tallenna. Ja nyt meillä on täällä palautuskansiossa kirjoitelmat-niminen kansio, johon oppilaat voivat sitten palauttaa kirjoitelmansa. Jos palauttamisen haluaa tehdä oppilaille helpommaksi, voi etusivulle luoda suoraan linkin, mihin palautuskansioon haluaa työn palautettavaksi. Esimerkiksi seuraavasti. Otamme täältä etusivun muokkauksen. Muokkaamme tätä tekstialuetta. Tänne olen kirjoittanut jo valmiiksi, että palata tänne. Maalaamme tämän alueen. Otamme linkin Fronterin sisällä. Palautuskansio. Ja täältä valitsemme nyt äsken luodun kirjoitelmat kansion. Ja halutessa me voimme laittaa tämän avaamaan uudessa ikkunassa. Välttämätöntä se ei. Laitamme tallenna. Ja tallenna. Ja nyt oppilas ohjautuu suoraan tästä etusivulta. Jos tässä olisi vaikka tehtävänanto, niin voi palauttaa suoraan oikeaan palautuskansioon painamalla tätä.